Jee, aivan mahtavaa, 700 tilaajaa kasas. Kiitos kaikille tilaajille ja kanavan katselijoille. Ja ei muuta kuin pannaan taksiveskukanava nousuun ja kohti 1000 tilaajaa mennään. Päästään niihin live-mobiilivideoihin tuolta taksistakin käsin, niin se oli mulla toiveena, että se 1000 tilaajaa tulisi tässä vielä mahdollisimman pian, niin pääsitte live videota katselemaan. Mutta ei mitään, kiitoksia kaikille tilaajille. Tämä on ollut pitkä kivinen tie tähän asti ja 700 tilaajaa on paljon tässä. Jos ajatellaan ihmisiä tuossa konkreettisesti 700, niin se on jo tosi paljon ihmisiä. On kovasti kyllä kaikille kiitollinen joka ainoalle tilaajalle. Yritän tehdä mahdollisimman mukavaa kontenttia täältä videohommista, että monipuolisia videoita teille. Vähän jokaiselle jotakin, sitä sun tätä. Ei mitään muuta kuin kiitoksia kaikille. Se on moro.